Haaparanta, 2015. Rahoitusalan konkari Magnus Lehto pohtii pienyrittäjien haasteita. Kasvu vaatii investointeja, mutta lainan vakuudeksi on pantattava oma ja ehkä sukulaisenkin talo. Täällä monikielinen kulttuuri ja rinnakkaiselo upean luonnon kanssa ovat tehneet ihmisistä välittömiä, mutkattomia ja rehellisiä. Siksi ratkaisunkin on oltava nopea, helppo ja joustava. Yhtäkkiä Magnuksella välähtää. Kaikki yritykset lähettävät laskuja. Ne riittävät rahoituksen pantiksi. Näin yritys voi saada laskun lähetettyään summan tililleen heti jopa 100%. Laskurahoitukseen keskittyvä Norra Finans on syntynyt. Nopea, helppo ja joustava. Nämä arvot ohjaavat edelleen meitä. Moni meistä on myös yrittäjä. Näillä eväillä olemme kasvaneet pienyritysrahoittajasta kaiken kokoisia yrityksiä palvelevaksi rahoitusalan konserniksi Suomessa ja Ruotsissa. Odotamme innolla keskustelua kanssanne, koska uskomme, että liiketoiminnan kasvu syntyy ihmisten kohtaamisesta.